Soitatko sinne? No niin. Haloo. No niin. Jukka ja Muttia ovat laittamassa. Niin on. Täältä ei yltä enää mihinkään, vaan tää takakulma. Kaikko okei? Kaikki okei, meinas peili osuu tohon tähän. Okei. Tarviiko takaa vai tää on kyllä tilaa? Ei tarvii. Mä en vaan osaa käyttää tätä. Noniin, nyt se onnistuu. Ahaa, täällä portti aukeekin. Mitä? Portti aukeekin, tässä ihan valmis. Minä avasin sen. Okei. Nytkö saa ajaa? Joo. Mä laitoin kuuran kiinni. Se on ihan hyvä. Minustakin. Tää on niin vittumainen paikka lähteä, kun tonne ei näe tonne kauas, kun tässä on kuitenkin 80 nopeusrajoitus. Kello on tasa 12. Ei hetkiäkään liian aikaisin. Hyvää matkaa saimme. Toivotuksia. Onko sitten? Jos mä ymmärsin Saksaa oikein. Kysyi, että kaikki on hyvin ja sanoi, että kaikki on hyvin ja kysyi, että mennäänkö Espanjaan vai Suomeen. Suomeen. Ihan kartalla. Seiskalle mennään ja Hannoveria kohti, niin se on meille oikea reitti. Pitää paikkansa. Joo, vielä on sama. Et sitä on jotenkin tosi söpön näköistä. Niin on. Mä otan vähän videoa tästä, mutta on niin söpö. Kauhean napina kuuluu. Katsotaan päästä.
Se oli niin pitkään niin huonossa hapessa, että siitä ei kuulu. Tottu siihen, että siitä ei kuulu. Niin. Nyt sehän vaan tarkoittaa, että se toimii. Joo. Aika tiukka murre tulee. Niin tulee. Joo, se kyllä. Sitähän se meinaa. Onko sulla lyhyet vai pitkät päässä? Pitkä. Joo. Nyt en tiedä, että onko joku eri reitti näillä, kun toi näyttää, että 118 kilsaa ja mulla näyttää 264 kilsaa. Okei. Niin kuin tällä tiellä. Joo. Niin se voi olla, että siinä on joku Joo. liittymä. Ihan hirveitä rytmitystä. Siis tulee semmonen olo, että onko nyt kaikki hyvin ja renkaissa ilmaa ja näin. Aivan. Tää on, Tää on hienosti. joo, hirveästi. Oi. No, siinä on meillä parkissa. Saako ajaa? Saa. Nyt mä en näe, tuleeko sieltä joku vai? Ei tuu. Hieno zebra tässä. Joo. Mikäs renkaapunkkia tuo? Montako sieltä tulee tän avun jälkeen? Useampi. Musta volkkari on viime. Tämä Saa jo. mennä. Niin. Tämä musta volkkari on Saksassa mun mielestä aika huono. Aja. Mut hei, sanoin kuitenkin merkinkin eikä pelkkää väriä. Joo, se on totta.
Se on ymmärtääkseni tosta, tässä tulee liikenneympyrä siitä yli. Selvä. Alright. Kiitos viestistä. Olkaa hyvä. 3 päivää saa tarkoituksen. Okei. Tässä on ovi on lukossa ja vesipumppu pois päältä. Mitä näitä nyt on? Se ihan ohi näytä olevaisestaan. Kattoo tavalla. Jostain tulee. Kuuleeko sä, että tuleeko se sitä takaa? Takaa. Kaikki on hienosti. Onko täällä Volkswagenin tehdas? Tuossa onkin VWV. No, niitähän on vaikka ja missä. Joo.
Kyllä näyttää liikennevalot, se on hyvä. Niin. Hienosti. Täällä täytyisi vaan luottaa siihen, että sieltä löytyy kyllä sit se merkki. Mm. Se on tähänkin asti löytynyt. Ja kato, mä näin tän. Mutta mä en nähnyt Joo. siinä mitään merkkiä. Toi näytti mulle silloin, kun mentiin tosta ohi. Ei se nyt toi voi olla. Eikä se sit voinutkaan. Niin, kyllä se näyttää kovasti kävelytieltä. Tossa. Tossa. Joo. Meniks me vähän yli? En mä tiedä. Näyttäisi jotenkin, että joutaa ehkä samaan paikkaan. En tiedä. Pääseekö tosta? Pääsee. Kyllä. Niina löysi matkaparkin, johon voi mennä myös asuntovaunun kanssa. Tämä kävi meille oikein hyvin ja paikka oli miellyttävän rauhallinen. Siellä nyt nousee hyvä toisella ja kolmannelle nousee Tässä sekä päivän että tähän asti sen reissun ajodataa auton mukaan. No niin, sit se on siinä. No niin, Puolitoista 2 senttiä.